Olen Hilkka Nuutilainen. Olen töissä kahvilla 4 vuoden aikaa Oulussa. Ja tämä on oma yritykseni. Olen yrittäjänä täällä. Teen kaiken mahdollisen. Tämä sijaitsee Helsingin Tapanilassa ja sen Falkula-nimisellä alueella. Tässä yrityksessä 1 kuukauden. Tämä on viihtyisä ja kodikas kahvila. Auki 10-18 keskiviikosta perjantaihin. Ja lauantaina tämä on auki 10-17 ja sunnuntaina 12-17. Ja täällä minä leivon kaiken itse. Ja täällä käy paljon lapsiperheitä, mutta myös ulkoilevia aikuisia ja vanhuksia. Erityisesti tämä on lapsiperheiden suosima kahvila. Minusta tämä valoisuus. Asiakkaat ovat sanoneet, että täällä on ihanan isot ikkunat ja sisällä on kaunista ja henkilökunta on ystävällistä. Ja on kuulemma leivonnaisetkin maistuu.